Hyvää aamupäivää. Aika haastavaa esitystä tässä seuraan tällaisella tilastokatsauksella. Mä oon tosiaan Forsellin Martta, mä oon THL-tilastot- ja rekisteriyksiköstä. Ja olen viimeiset kuukaudet penkonut lastensuojelurekisteriä ja terveydenhuollon hoitoilmoitusrekisteriä ja hakenut sieltä näitä yhteisiä asiakkaita. Ja näistä ensimmäiset tulokset on jo julkaistu tällaisessa lastensuojelun, lastenpsykiatria ja nuorisopsykiatria yhteiset asiakkaat, yhteinen vastuu julkaisussa, joka on ehkä semmoinen 10-sivujulkaisu. Ja tämä löytyy THL:n sivuilta, mutta myös tällaisesta, kun julkari.fi niin pistää hakukenttää yhteiset asiakkaat, niin sieltä nousee ekana. Tässä kyseisessä artikkeli on ehkä vähän väärä sana, koska se on tarkoitettu mahdollisimman helppoluettavaksi, niin siinä kolmannella sivulla on tällainen kuva, joka kertoo tästä tilastopuolesta oikeastaan kaiken olennaisen. Katsotaan, jaetaan tätä vähän osiin, eli näitä 0-12-vuotiaita ja 13-17-vuotiaita lapsia psykiatriassa on suurin piirtein sama verran, 28 000 ja 25 000. Mutta tämä teinien ikähaarukkahan on pienempi, joten se väestöosuus näissä psykiatria-asiakkaissa on huomattavasti suurempi kuin näillä nuoremmilla. Ja vähän niin kuin sattumalta, niin myös näitä kodin ulkopuolelle sijoitettuja on sama verta, noin 7500 kummassakin ikäryhmässä. Ja taas tietenkin näillä teineillä väestöosuus on suurempi. No, se ero, mikä näillä palluroilla on, että nämä menee eri tavalla päällekkäin. Eli tässä nuoremmilla ne on kauempana toisistaan ja teineillä ne menee enemmän päällekkäin. Eli nuoremmilla näitä yhteisiä asiakkaita on 2500 ja sitten taas 4000 teineillä. Ja nyt kun me lasketaan prosenttia näistä palluroista, niin näillä nuoremmilla se on 34% tästä sinisestä pallosta, eli sijoitetuista. Ja sitten tässä teineille, jos nämä menee enemmän päällekkäin, niin tuon harmaan alueen osuus onkin 51% noista sijoitetuista. Sitten jos tätä katsotaan noiden vihreiden palluroiden psykiatria-asiakkaiden näkökulmasta, niin sehän on vain pieni kaistale näistä nuoremmista, eli vain 9% 0-12-vuotiaista psykiatria-asiakkaista oli myös samana vuonna kodin ulkopuolelle sijoitettu. Ja teineillä se osuus oli 17%. Tämä on siis ikään kuin se olennainen asia, mutta mulla on tässä vielä hyvät 10 minuuttia aikaa, niin mennään syvemmälle ja katsotaan sitä, että millaisia nämä asiakkaat oli näissä palluroissa vuonna 2017. Ja aloitetaan näistä kodin ulkopuolelle sijoitetuista. Nyt värimaailmaa ei täysin pitänyt, eli nyt nämä kodin ulkopuolelle sijoitetut onkin keltaisia. Ja otin 4 ryhmää, ikäryhmää enkä vaan 2. Eli kuten huomaatte, niin se 13-17-vuotiaat, se on suurin, siellä on eniten näitä sijoitettuja sekä määrällisesti että väestöosuutena. Ja itse asiassa näitä 18-21-vuotiaat sijoitettuja on väestöosuutena enemmän kuin näitä kouluikäisiä tai alle kouluikäisiä, vaikka määrällisesti niitä onkin enemmän. Sitten tapa, jolla näitä voidaan jakaa, näitä samoja lapsia tarkastella. Mä itse pidän hyödyllisenä sitä, että katsotaan, että ketkä on vuoden lopussa huostaanotettuna. Kuten tiedätte, niin se ei ole kovin, se ei tapahdu hetkessä. Ja niistä lapsista, jotka on ollut viime vuoden lopussa huostassa, niin semmoinen noin 95% on huostassa myös tämän vuoden lopussa. Ja osuus huostassa olevista lapsista on suurin tuossa alakouluikäisellä.
Ja tietenkään sitten taas noin yli 18-vuotiaat eivät voi olla enää huostaanotettuina. Sitten näistä voidaan lisäksi ottaa erilleen ne, jotka on 2017 ollut ekaa kertaa vuoden aikana sijoitettuja. Ja näitä on tietenkin eniten tuossa nuorimmassa ikäryhmässä. Jos heitä ei otettaisi ekaa kertaa sijoitettuna, niin ei olisi asiakkaitakaan. Mutta taas määrällisesti itse asiassa niitä ekaa kertaa sijoitettuja on eniten tuossa teini-ikäisessä. On myös mahdollista, että lapset tulevat ekaa kertaa vuoden aikana sijoitetuiksi ja ovat vuoden lopussa huostassa. Yleensä se prosessi kestää kuitenkin niin pitkään, että siinä ehtii kalenterivuosi vaihtua. Eli näitä on ehkä satakunta tapausta, joten nyt en ole halunnut piirtää semmoisia ihan ohuita kylpyröitä, joten nämä on nyt niin kuin sellaisia yhteisiä, ei olisikaan. No sitten näitä sijoitettuja voidaan katsoa myös sen mukaan, mihin heidät on ollut sijoitettuna. Ja tässä on vuoden se viimeinen sijoituspaikka heille. Ja niin kuin huomaatte, niin tässä on nyt jaettu perhehoitoon ja muuhun sijoituspaikka. Perhehoitoon on otettu mukaan läheisperhe ja sijaisperhe. Eli ammatilliset perhekodit ovat nyt tässä muuta sijoitusmuotoa laitoshoidon ja näiden muiden lisäksi. Ja niin kuin huomaatte, niin näillä alle 12-vuotiailla 2/3 on perhehoitoja on sijoitettuna, kun sitten taas yli 13-vuotiailla se on valtaosan tätä muuta. No, nyt sitten tulee paljon värejä seuraavassa kuviossa. Mä pistän nämä kummatkin palkit yhteen. Ne ovat kapeampia, mutta tässä on siis vierekkäin kummatkin näistä äsken näyttämistä palkeista. Ja katsotaan sitä, että paljonko näitä psykiatrian asiakkaita on kussakin näissä ikään kuin eri lohkossa. Ja täällä on vasemmalla nämä prosentit. Eli toi, että 13-17-vuotiaista 51%, se oli jo siinä ympyräkuviossa. Ja nyt kun on eroteltu tämä nuorempien kahteen osaan, niin huomataan, että näillä alle kouluikäisillä niitä yhteisiä asiakkaita on vain 17%. Mutta näillä alakouluikäisillä se on jo 44%. Katsotaan ekaksi alle kouluikäisten palkkeja niin, että niistä, jotka olivat vuoden lopussa huostassa, psykiatria-asiakkaita oli 21% ja niistä, jotka ekaa kertaa sijoitettiin, oli 14%. Eli tämä on itse asiassa eri tavalla kuin näissä muissa palkeissa, mutta huostassa olevilla se osuus oli siis korkeampi. Sen sijaan sillä, että mihin oli ollut sijoitettuna, ei ollut vaikutusta, vaan ne on samankokoiset prosenttiosuudet. Sitten taas näillä kouluikäisillä siinä on erittäin iso ero. Eli vain 35% perhehoidossa olleista, mutta peräti 59% niistä, joilla oli muu kuin perhehoito, niin olivat myös psykiatrian asiakkaita. Tässä, oliko huostassa, oliko uusi, niin tässä ei ole kovin suurta eroa. Näillä 13-17-vuotiailla sen sijaan näillä ensimmäistä kertaa sijoitetuista 60% oli myös psykiatrian asiakkaita. Se on mun mielestä ihan ymmärrettävää, että se on korkeampi. Heillähän on varmasti ollut joku kriisi, joka on johtanut siihen sijoitukseen. Mutta myös nämä, jotka on huostassa, niin heilläkin se prosenttiosuus on kuitenkin 49, eli hyvin korkea. Tämän sijoituspaikan mukaan on samanlainen logiikka kuin tuossa vähän nuoremmillakin. Eli perhehoidossa paljon pienempi prosenttiosuus kuin näissä muissa. Mä en ole nyt aivan kaikkea dataa laskenut, mutta mä luulen, että, tai oletan, että se johtuu siitä, että siellä perhehoidossa on sellaisia lapsia, jotka on ollut sijoitettuna
todella pitkään. Ja näin ollen he pikemminkin vertautuvat sellaisiin lapsiin, ikään kuin ei näihin lapsiin, jotka on juuri huostautettu. Heillä on joku pysyvä koti, jossa he asuvat, se on vaan sitten sijoitusperhe. Näillä yli 18-vuotiailla on samanlainen juttu, että pienempi osuus perhesijoituksessa. No sitten katsotaan hetki sieltä toisesta näkökulmasta, eli tästä vihreästä psykiatrian asiakkaista päin. Tässä näkyy ensinnäkin se prevalenssi, eli miten suuri väestöosuus on siellä psykiatriassa. Ja aika samannäköinen kuin noilla sijoitetuillakin, tosin sillä tavalla, että nämä 0-6-vuotiailla asiakkuus on suhteessa harvinaisempaa. Ja sitten taas toisaalta yli 18-vuotiailla se on niin kuin suhteessa yleisempää. Tässä on punaisella nämä prosenttiosuudet, jotka ovat myös vuoden aikana olleet sijoitettuina. Eli koska se vihreä pallura on suurempi, niin nämä ovat pienempiä prosenttiosuuksia. Ja niin kuin huomaatte, että vain 5% näistä yli 18-vuotiaista ja vain 8% näistä 0-6-vuotiaista. Näitä psykiatria-asiakkaitakin voidaan vielä tarkastella sen mukaan, että montaks käyntiä heillä on. Nämä vihreät on tässä sellaisia lapsia, joilla on 1-3 käyntiä psykiatriassa vuoden aikana, keltaiset 4-11 ja sitten siniset on sellaisia, joilla on 12 käyntiä tai enemmän. Ja asiakasosuuksina nämä menee aika tasaisesti kolmasosa kutakin. Sitten kun tarkastellaan sitä käyntien volyymia siellä lasten ja nuorten psykiatriassa, niin huomataan, että nämä lapset, joilla on yli 12 käyntiä, niin heillä on valtaosa niistä psykiatrian suoritteista kohdistuu näille sinisille lapsille. Eli nämä, joilla on vain muutama käynti, niin he ovat todella niin kuin kapea osa sitä psykiatrian toimintaa, vaikka niin kuin asiakasosuutena kolmannes. No sitten katsotaan näistä vielä ne sijoitettujen osuus. Ja aloitetaan tuosta yli 18-vuotiaista. Heistä siis 5% oli myös sijoitettuna. Ja sillä, että montako käyntiä siinä on, niin se osuus pysyy samana. Sitten mennään tuohon 0-6-vuotiaisiin. Niin heillä vähän korkeampi osuus on näitä, joilla on yli 12 käyntiä. Mutta sehän on hyvin kapea palkin päällinen joka tapauksessa, eli ei kovin huomattava. Näillä alakouluikäisillä se sininen palkki on huomattavasti isompi. Se on sitten 15% heistä. Ja samalla tavalla näistä teini-ikäisistä se on hitusen korkeampi, jonkun verran korkeampi se sijoitettujen osuus niillä, mä menen tästä vähän eteenpäin. Eli sijoitetut on pieni osa lasten ja nuorten psykiatrian asiakkaista, mutta se osuus nousee jonkun verran nuoruusiässä ja se nousee raskaammispalveluissa. Mä hyppäsin tuossa ohi laitospalvelut, jotka on hyvin pieni osa ja niissä myös sijoitettujen osuus siitä asiakaskunnasta on korkea. Totean tässä lisäksi, että sijoitetut ei vaan käy tutkittavana siellä psykiatriassa. Eli testasin sellaista hypoteesia, että mitä jos tämä korkea asiakasmäärä johtuu siitä, että jotenkin automaattisesti siihen sijoituksen prosessiin kuuluisi se, että lähetetään tervehdyskäynnille sinne psykiatriaan. Niin tämä ei pidä paikkaansa, vaan silloin nämä aiemmin näyttämäni luvut olisivat toisenlaisia, vaan nämä sijoitetut lapset todella ovat hoidossa ja ovat siellä yli 3 kertaa. Alueelliset isot erot on isoja. Niitä on kaikessa meidän
terveys- ja sosiaalidatassa maakuntaerot on suuria. Se ei sinänsä ole mikään yllätys, mutta se, että kun olen laskenut tähän nämä ääriarvomaakunnat, niin tähän mahtuisi 8 maakunnan nimeä ja tässä on 7 maakuntaa. Eli se kertoo siitä, että todella ne maakuntien toiminta on erilaista. Se ei mene symmetrisesti sillä tavalla. Jos se menisi niin kuin symmetrisesti, niin sitten tässä olisi aina samat maakunnat, ne joilla olisi pienin arvo ja ne olisi isoin arvo. Että maakunnilla on isoja eroja. Tämä löytyy tosiaan sieltä julkari.fi:stä tämä juttu, missä on nämä isot tulokset. Ja sen lisäksi minulla on tulos tarkempi tilastoraportti näistä marraskuun lopulla, jossa on myös näitä, jotka jouduin nyt hyppäämään yli. Mä vielä viimeiseksi sanon asian, josta mulla ei ole dataa. Eli jos siellä psykiatriassa onkin paljon nuoria ja lapsia, jotka ei ole sijoitettu, niin meillä on lisäksi sitten vielä nämä lastensuojelun avohuollon asiakkaat, joita on melkein 30 000 alle 12-vuotiaista ja 18 000 näitä teini-ikäisiä. Ja näistä meillä ei ole henkilötunnustasosta tietoa, eli me ei voida katsoa, että ketkä niistä ovat yhteisiä asiakkaita. Voitte nyt itse miettiä, että mihin kohtaan sitten nämä vaaleanpunaiset kylpyrät menisivät, kuinka paljon ne menevät päällekkäin näiden toisten pallojen kanssa vai menevätkö ne sivuun. Eli saattaa olla, että lastensuojelu on kuitenkin näille lapsi- ja nuorisopsykiatrialle tärkeämpi kumppani kuin vaan tämä 20%, minkä nämä luvut, mitkä me saadaan, niin näyttää. Kiitos.